Saadaankohan ujuteltu se pois tuolta. Toi pois tieltä. Vähän hankalasti. Kaikki edessä. Siinä olisi sekin. Sitten koitella painella tää täältä pois. Siinä olisi se. Laitetaan se tonne. Sitten vielä tonne. Otettaisiko tässä väliin sun mittarista pois? Turhan pieni meesri, kun tuli taas tosta isompi. Katsotaan millainen sokkelo mahtaa olla toi. Jossain tossa kohtaa, tuolla toispuolella ja tuolla kohtaa on semmonen väkänen, mikä menee alaspäin. Niin se pitäisi tulla vaan sillä lailla, että kääntää jotenkin tänne ja vaan nostaa mut pitämistä ei lasketa. Juu, tossa kohtaa väkänen. En tiedä näkyyks. Joo. Noniin. Tosta ei mennyt mitään rikki. En mä usko. Haettiin teippi ja tussi, niin pääsee vähän kirjoittamaan noihin mittarin johdoille nyt. Et mistä ne on, niin ei oo siinä sit kauhea vähtiä. Mistä toi on ja mistä toi on ja mistä toi on. Joo. Millainen se pistetään? Totta se on 3 kättä. Kyllä se 2 pärjää. Näköjään. Tohon ja sit tussi jostain. Tuolta. Sit tohon. Mä otin jo korkia luulin, etten ottanut. Sit koitetaan kirjoitella siihen mittarille. Kyllä siitä saa selvää tarpeeksi. Sitten seuraava pätkä toikin tuli ja sitten toi. Niihin vielä samanlaiset, niin ei oo vähtiä. Ja sit tuossa lattialla on kans, mikä tulee lämmittimellä, niin pistetään
siihenkin vielä, kun toistaiseksi muistan, että mistä. Mihin ne kuuluu. Siihen kanssa. Noin. Taidan pistää pillit pussiin tältä päivää, kun kello on kumminkin jo liki 10. Tosa on vaijeri ja tosakin on aika varmaan vaijeri. Tosa ei oo, tosa on. Sen saa aika helposti, kun sitä on ikinä pistetty. Sammutin niinku paikalle. Joskus vaan piti pistää, kun virtalukosta ei toiminut sammutus. Joo. Mitäköhän nää mahtaa olla, kun nää ei ollut yhtään missään. Ne oli vaan lattialla niinku kiinni. Liimalla vähän niinku tuolla. Mä odotan sitä, että pääsee ottamaan sillai semmoiseen vaiheeseen, että ei tarvitse käyttää hanskoja. Ei mulla parhaillaan hanskoja olekaan, mutta ettei kädet likastu. Pistääks tota vähän taaksepäin, niin mahtuu. Ei mahdu siltinkään. Mahtui. Pistetään takas. Noin. Siinä on noin isommat, on niin vastapeluuri. On. Laitetaan sylsyyn. Ei, se on 14. Oishan pitänyt tietää, että tää on tämä japanilainen auto, niin välikoko ei paljon. Mahtaako siellä olla hitsattu vai kumpi? Taitaa olla hitsattu. Hyvä vaan. Nyt se tulee sieltä syliin ja vedetään se tonne ja noin auki. Siihen menee taas vastaisesti. Mahtuuko? Vähän heikosti. Koitetaan semmoista pitkää jatkoa. Siitä aukes. Tuoltakin. Tosta. Toivottavasti saa kaikki. Ei toi. Nyt se laskeutuu ainakin alaspäin. Noin. Et enää sen pitäisi olla tostakin. Eli nää vaan tästä auki. Näitä ei sit voikka laittaa väärin, mutta ettei tuu mitään semmoista, että ihmetellään, että minne ne mahtaa mennä, niin pistetään silti näihin, tähän niin kuin se on liitetty näitä noihin väärin. Ne on kaikki eri kokoisia, vai onko? No ainakin väri eri. Niin pistetään nää nyt auki ja sitten tuohon toiseen pistetään, tai molempiin näihin pistetään nimet, että olisiko jotain, että ratin johdot. Ei lähde auki. Noin. Sitten toi vielä. Se olisi siinä ja sit ojitaan sen tuolta ja tohon ja teippi tuolta ja kirjoitellaan se.
Tälleen saa vaan siistimän käsialaa ottaa sen. Kirjoittaa tässä vaiheessa teippiä jo. Tälleen. Sitten otetaan ton verran vapaata ja kirjoitetaan toinen. Se ei mitään edes näkynyt. Kamera. Näin. Sitten. Siitä poikki. Se lähti nyt tollaan, mutta se haittaa. Sitten käydään viemässä se tohon. Pistetäänkö molemmat samaan nippuun? Kyllä se parempi on. Eli tohon ja sit tuonne noin. Se jopa onnistui. Luulissa ainakin ymmärtävän, kun tässä ratille johtaa. Tässä on ratti ja se on ratissa kiinni. Ei siihen olisi tarvinnut kirjoittaa, mutta ihan sama. Noin ja ennen.